Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Iltalehdessä on Sanna Ukkolan kolumni, joka on hyvin mielenkiintoinen ja var, varsin todella mielenkiintoiseksi laadittu, niin otan sen nyt esille sellaisenaan. Aamulehden sepitekohu paisuu. Yle pomojen eroa vaaditaan jo. Matti Kuuselan teksteissä vilisevät sikin sokin todelliset henkilöt, ja journalistiset mielikuvitushahmot. Fakta ja fiktio iloisessa sekamelskassa. Suomen korkeimmat journalistipomot syyttivät palkintoja ja rahaa, kirjoittaa iltalehden kolumnisti Sanna Ukkola. Journalistit käyvät nyt kolmatta päivää keskustelua siitä, onko uutisreportaasissa ok puhua muuteltua totuutta, ja keksiä juttuja päästä. Seuraavaksi me juristit varmaan alamme keskustella siitä, pitääkö meidän noudattaa toiminnassamme lakia vai ei. Kiteyttää valtoimenaan Vellovan mediakuhun asiaiden ja Otto Meri X. Aamulehdessä työskennellyt Matti Kuusela on Suomen palkituin toimittaja. Hänellä on myönnetty muun muassa tutkivan journalismin Lumilapio-palkinto, suuri journalistipalkinto, Sanomalehtien liiton vuoden paras sanomalehtijuttupalkinto, Valtion tiedon julkistamispalkinto, Kalle Kaiharin säätiön kulttuuripalkinto, Jaamulehden ja sulkahattuun palkinto. Vakuuttava lista. Asiassa on ainoastaan yksi ongelma. Kuusela keksii joskus juttuihinsa asioita, Päästään. Se pittää, syöttää pajun köyttä, petkuttaa tai syöttää asiallisen jutun sisään hyvän tahtoista fiktiota, kuten hän itse asian muotoilee kirjassa Journalisti toisenlainen toimittaja varella. Ponjerin suuren journalistipalkinnon vuoden parhaasta jutusta kuusella voitti Pakusta Pekiniin juttu sarjastaan. Joka oli mukana, jossa oli mukana juuri tällaista hyvän tahtoista fiktiota, lainausmerkit. Kirjassaan Kuusela avaa yhden jutun syntyprosessia. Muistan yhä, miten helposti, hauskasti ja luovasti se syntyi. Olimme matkustaneet kaksi päivää yli vuorten ja sanoin Rainerille, sille kuvajalleen, Nyt otetaan niin rennosti kuin ikinä mahdollista. Istutaan tässä penkillä kaikessa rauhassa. Kuvaa sinä kaikenlaisia autoja, minä keksin niille tarinat. Itse jutussa on valokuva oranssista ladasta, jonka katolla keikkuu sohva. Jutun mukaan autossa istuivat sähköasenteja Olek ja hitsaaja Vitali, jota kuljettivat sohvaa Olekin ensimmäiseen omaan asuntoon, jonne hän on muuttanut kaksi kuukautta sitten Nadjan kanssa. Mistään ei käy ilmi että Oleg, Vitali ja Natja ovat toimittajan mielikuvituksen tuotetta, eivät oikeita ihmisiä. Sen sijaan, että länsimainen toimittaja olisi haastatellut tatskentialaisia, kertonut heidän todellisuudestaan, arvoista ja ajatuksistaan, hän keksi heille nimet ja tarinat itse omasta suomalaisesta päästä bonelli Raati ei ilmeisesti vaivautunut tarkistamaan juttujen todenperäisyyttä. Toimittaja ja kuvaaja palkittiin 7500 euron journalistipalkinnolla. Kuusela kertoo tuoreessa elämäkerrassaan myös muista jutuista, joissa on käyttänyt fiktiota ja mediaskandaali oli valmis. Aamulehti päätyi erittäin poikkeukselliseen ratkaisuun ja poisti verkosta yhteensä 551 Kuusela juttua. Kuusela on pitkän linjan toimittaja, mestarillinen tarinan kertoja. Hän kirjoittaa virtuosimaisesti ja hänestä onkin vuosikymmenten uran aikana sotkeutunut Tampereella journalistilegenda, jota pirkanmaalaiset rakastavat lukea. Hän seikkailee usein juttujensa päähenkilönä, kuvailee hersyvästi luontoa, ja saa haastateltavien upeita sitaatteja. Välillä hän kirjoittaa kaikille täysin selvää fiktiota, hän saattaa haastatella ammoin kuoleita HC Andersenia ja Kirkegaardin tanskalaisella hautausmaalla. Käydä reportaasi matkalla putossa tai keskustalla Mika valtarin romaanin naisten kanssa. Mutta aina juttuihin lipunut Sepite ei luki, tule lukiolle selväksi. Aamilehti palkat, palkkaakin ulkoisen selvittäjän käymään läpi kuusella juttuja. Osassa jutuista se on erittäin hankalaa, sillä haastateltavalla voi olla jo esimerkiksi kuolleita. Kuusela haastatteli 96-vuotiaista runoilijaa Kirsi Kunnasta vuosi ennen hänen kuolemaa. Haastattelu tehtiin puhelimitse koronan takia. Kun kunnas kuoli, Kuusella muisteli aiempaa haastattelua. Tuossa hän kuitenkin jututtaa kunnasta oven suussa, ei puhelimetsi. Juttuun oli myös ilmeisesti yllättävä sitaatti, jota ei aiemmassa jutussa ollut lainkaan. Siinä kunnas kertoo toimittajalle ystävästään Mirka Rekolasta, joka oli kuolemaisilla ja kysyi kunnakselta, kuinka kuollaan. Paidan vain silmät kiinni ja anna mennä, kunnas oli vastannut lainausmerkeissä. Kirjassaan Kuusela selittää, miksi sitaatti puuttuu alkuperäistä jutusta. Kunnas oli kieltänyt häntä kirjoittamasta sitaattia lehteen ennen hänen kuolemaansa. Kuusela kirjoitti muistokirjoitukseen myös kunnaksen puolisosta Jaakko Syrjästä, joka oli niin ikään aiemmin. Myös Syrjä paljasti Kuuselalle asioita, joita hän halusi julkistettavan vasta kuolemansa jälkeen. Syy hänen ja Väinö Linnan välirikon. Poikkeuksellista, erikoista, mutta ehkä mahdollista. Tällaisia sitaatteja on kuitenkin käytännössä täysin mahdoton verifioida jälkikäteen. Haudan takaa ei tehdä oikaisupyyntejä eikä vahvisteta lausuntoja media on hokenut viimeiset vuodet paniikin omaisesti, omaisessa krampissa, kuinka elemme totuuden jälkeisessä ajassa. Someen ö, väärät uutiset jylläävät ja ihmisten medialukutaito ruostuu. Siksi onkin ymmärrettävää, että moni toimittaja sai laakin kuulessaan Kuuselan epäortodoksisista metodeista. Mutta kaksi toimittajapomoa ei slaagista saakia saanut, vaan pelmahti paikalle puolustamaan Kuuselaa. Ylen hallituksen puheenjohtaja Matti Apunen ja Ylen päätoimittaja Jouko Jokinen, molemmat Kuuselan entisiä päätoimittajia aamulehden ajoilta. Apunen ja Jokinen horisivat journalistisesti sellaista tuupaa, että tukka menisi nousta pystyyn. Apunen totesi, että journalismissa pitää olla tilaa leikittelylle, Huomautti, että Kuusela on oma, omalaisensa journalisti, joka liikkuu kaunokirjallisuuden ja perusjurnalismin rajaviivalla ja sanoi, että kokeinen lehtiteksti on eri asia kuin uutisjuttu. Hän pohti, olisiko Kuuselan juttujen kierteessä pitänyt lisätä fiktiovaraus. Jokinen puolestaan puolusti toimintaa ällistyttävällä tavalla. Ylepomen mukaan se voi toimia jutuissa oikein hyvin. Hän ei pidä ongelmallisena sitä, että Kuusela oli keksinyt ihmisiä ja tarinoita omasta päästään. Journalismissa on mahdollista kuvitella asioita ja minusta tuossa, tuossa on lukijalle selvää, että niin on tehty, Jokinen kommentoi taskent kirjoitusta Kuuselan fiktiota ja faktaa luovasta yhdiste, yhdistelevä tyyli ei todellakaan ollut kaikille lukijoille selvää. Esimerkiksi hänen keksimänsä dialogi Runolia Eeva-Liisa Mannerin kanssa päätyi myöhemmin tästä kirjoitettuun elämän kertaan. Bonnierin raadissa istunut viestinnän lehtori Tuomo Mörö puolestaan sanoo, että raadilla ei ollut mitään syytä olettaa, että jutussa olisi keksittyä sisältöä eikä se ollut mitenkään tulkittavissa mitenkään tutkittavissa. Siinä on myös sellainen juttu, ja arvon herrat, että kuvailevaan journalismiin pätevät aivan samat säännöt kuin uutisjuttuihinkin. Faktojen pitää olla oikeita ja totta. Journalisti ei, voi, ei ole sama asia kuin kirjailija. Tämän luulisi olevan Yle Pomeolle itsestään selvää, varsinkin kun Ylen omatkin ohjeet sanovat, lainausmerkki, Ylen journalismi tulee perustua totuudenmukaiseen tiedon välitykseen. Yleisön on voitava erottaa sekä tosiasiat että niiden taustoittaminen mielipide sepitteellisestä aineistosta. Aika mielenkiintoinen tämä, että tämmöinen pitäisi yleen olla. Kun Kuuselan jutusta Sortavalan rumimman yleisen naisen, Etsi, etsimisessä tehtiin kantelu julkisen sanan neuvostolle. Jokinen vetosi vastauksessa juuri totuudellisuuteen. Kaksi katsoo totuudellisuutta myös kohti suoraan, sillä hyvän journalismin on oltava rehellistä, hän vastasi tuolloin. Jokinen on Ylen uutis- ja ajankohtais-sisältöjen vastaava toimi, päätoimittaja, niiden tärkein arvo ja koko elinehtoon luotettavuus. Hänen kommenttinsa aiheesta ovat häpeällisiä Ylelle ja koko alalle. Ylen sisällä ete esitettiinkin maanantaina hyvin voimakasta kritiikkiä jokista kohtaan erittäin poikkeukselliseksi kuvatussa kokouksessa, jossa alaiset esittivät pettymyksensä ja arvostelivat päätoimittajaa vahvasti. Äänessä oli sekä toimittaja että pomo työskenteleviä. Jokinen esiintyi Helsingin Sanoman jutun mukaan tilaisuudessa ylimielisesti ja pysyi vääräpäisti Kuuselan takana. Hän kertoo olevansa tunnettu siitä, että hän puolustaa alaisia. En tiedä, tajuaako Jokinen, millaista vahinkoa hän on hän tällä hetkellä tekee ylelle ja kaikille alaisilleen lausunnoilla. Jokinen ja Apunen eivät ole mitä tahansa mediapoimoja, vaan koko alan suurimpia vallankäyttäjiä, joiden sanoilla on valtava painoarvo. Maanantaina lukuisat mediat joutuvat pääkirjoituksissaan toteamaan täysin yksiselitteisesti itsestään selvän faktan. Sepittäminen ei kuulu journalismiin. Myös Ylen uutis- ja ajankohtaistoimituksen päätoimittaja Riikka Räisänen yritti paikkalla vahinkoa omalla kirjoituksellaan, jossa todetaan, Sama asia, sepite ei kuulu journalismiin. Päätoimittajien ja pääkirjoitusten vyöry oli suora vastaus Jokisen ja Apusen pöyristyttäviin kommentteihin. ilta entisen vastaavan päätoimittaja Antti-Pekka Pietilä vaatikin jo Jokisen ja Apusen eroa. Ylemainen maineen ja suomalaisten journalistien uskottavuuden palauttamiseksi, Ylen hallituksen puheenjohtaja Matti Apusen on parasta erota välittömästi ja Ylen vastaavan päätoimittajan Jouko Jokisen pitää jäädä saman tien viettämään pitämättömiä lomiaan ennen kuin jää kokonaan eläkkeelle. Ylen maineen ja kansalaisten luottamuksen varmistaksi Apunen ei saa olla valitsemassa Ylelle uutta päätoimittajaa Pietilä kirjoittaa. Kaksi aamulehdessä vuosilta joskin, työskennellyttä toimittaja kertoo, että kyseessä on laajempi ongelma, joka oli vallalla lehdessä 2010-luvulla etenkin valoliitteissä ja sunnuntai-liitteissä, mutta ei uutistyössä. Lehdessä kannustettiin tarinalliseen kirjoittamiseen ja haettiin feature-juttuihin kaunokirjallista otetta. Toisen koimittajan mukaan Apunen jopa lupaili palkkiota tarinallisesta pääkirjoituksesta, joskaan ei kehottanut keksimään mielikuvitustarinoita. Juttuihin haluttiin tuoda vahvasti tarinallisuutta ja niitä saatettiin värittää kuvauksilla, jotka voisivat olla totta. Lainausmerkit. Näitä kuvauksia lisät, lisäsivät juttuihin myös jotkut esimiehet. Esimerkiksi se oltiin re, reppari keikalla järven jäällä haastateltavan kanssa, niin jutussa saatettiin sanoa, että, että, yli lensi kotka. Ei siellä mitään kotkaa lentänyt, mutta olisi voinut lentää toimittaja kuvaa. Hän todisti itse tapauksia, joissa fiktiivistä kuvailua käytettiin lisäämässä toimittajan juttuun jälkikäteen, jotta kärjestä saatiin vetävämpi. Toinen toimittaja oli todistanut samanlaista tilannetta. Jutun kirjoittaja oli harmissaan, kun päällikkö lisäsi juttuun kuvailua, joka ei pitänyt paikkaansa. Perustelu päälliköllä oli sitten, että olihan se voinut olla näin. Uuselan tyyli sekoittaa faktaa ja fiktiota. Fiktion rajoja oli hänelle, hänen tavarimerkkinsä, johon ei aamulehdessä nähtävästi puututtu. Hän on luonut tyylillään oman brändinsä ja hänestä on siitä, siitä palkittu. Hän on päätynyt journalismin oppikirjoihin ja hän selvästi itse kokee, ettei toiminut väärin. Ongelma ei siis ole yksin kuuselaamaa, vaan myös julkaisijan. Kaikkein korkeimmalle nousseiden mediapomojen, jotka ovat palkitsemassa, kannustamassa ja tekemässä rahaa tämän toimittajan sepitteellä. Siinä vaiheessa, kun mediapomot alkavat peräänkuluttaa faktoilla leikittelyä, kuvittelua ja sepittällistä journalismiin, ollaan jo aika syvällä yössä. Media on nyt vakavan itsetuskiskelun paikassa. Kiitos teille ja miettikääpäs tätä ja kommentoikaa. Tilatkaa kanava ja peukutellaan toinen toisillemme. Kiitos paljon. Hei hei.